No niin, se on viimeinen hiihtäjä täällä. Porukka on ihan sekaisin. Ei tiedä, mitähän tässä oikein niin kuin puuhataan sitten tämän jälkeen. Äänimies vaan pelailee tuolla mutta tästä se sitten taas alkaa tämä lomaa, pitkä lomaa, ja ensi kesänä sitten taas uudestaan. Tavallaan on tietysti semmoinen helpotus, että nyt tulee vähän vapaata aikaa, mutta sitten kuitenkin on vähän semmoinen suru. Tuolla on jo katsomassa porukkaa. Kello on vasta, mitäs se kello on? Mitä Kari kello on tähän aikaan? Kello on tähän aikaan 5:30 maikkaa. No niin, 5:30, ja toivotaan, että tästä päästään jotenkin eteenpäin ja kaikilla ääni pysyy kasassa ja hommat hoituu ja ruvetaan kohta lämpäilemään ja siellä se kuvaa ja katsotaan viime hetken tunnelmat, että tää katsoo, onko täällä ketään nyt alasti, että ei tällä nyt hirveästi ole alasti, niin voidaan laittaa täällä on vaan blondeja ja takamuksia ja päitä ja hattuja ja kahvikin rupsattelee siinä viimeistä kertaa. Ja minä kävin rupsattelemassa tuolla pajaamajassa. Panin tuon tämmöisen vessapaperirullan tänne ja... Mikä se tämä on? Se sanoi äsken, että tämä on Tiilikaisen Hanna, se tunnisti sinut heti. Mikä tämä on tämä? Tämä puhelin. Elää koske siihen, se on minun puhelin. Minkä takia sinä tämmöstä teet? Mä kerron tänne, että me ollaan täällä viimeistä kertaa. Mikä tää on tää? Sosiaalinen media. Onko tää se snapatti? Ei, tämä on tämmönen live... Live Facebook. Wow. Niin, kohta nähdään tuolla kaikki, jotka olette tänne tulossa. Mitä tuossa lukee tuossa? Haluatko merkitä Tiia Turusen? No merkitään sekin. Kato, se tunnisti senkin. Minutkin tunnisti. Niin, vaikka blondiksi pannu itse. Oh. Kyllä, no niin. Anna Honkala katselee. Hei, hei Anna. Noit. Mitä sinä tämmöset? Täällä on hirveen kuuma. Minä teen, koska näin. Enää voi koskaan somettaa tämän jälkeen hiihtävästä hautaustoimistosta eikä Suomen loppusijoitus Oystä tällä porukalla. Mm. Joko lähdetään lämpäämään. Mutta hauskaa on ollut. Mahtava porukka. Huomenna on karonkka, eli hautajaiset. Sitten vähän juhlitaan ja itketään ja muistetaan ja nauretaan ja saunotaan ja syyvään ja juuvaan ja silleen. Ja sitten irvistellään. Tämmösiä outoja hyypiöitähän täällä vaan tolleen. Toi kiusaa mua aina. Nyt loppuu se kiusaaminen. No niin, pannaan tämä pois ja ruvetaan hommiin. Heippa!